Kun tiivi-ikkunat saapuvat asiakkaalle, siirtyy vastuu asentajille. Ikkunan vaihto eri työvaiheineen on oleellinen osa tiivin kokonaispalvelua. Siksi tiivillä on osaavien asentajien verkko kattavasti koko Suomessa. Tiiviasentajat ovat erikoismiehiä. Ikkunanvaihdon valmistelut ja suojaustoimet tehdään jokaisessa kohteessa riittävällä huolellisuudella. Vanhat ikkunat poistetaan, samalla tarkistetaan ikkuna-aukkoa ympäröivät rakenteet ja eristeet. Uusien ikkunoiden asennus etenee ripeästi, tarvittavat listat, vuorilaudat ja vesipellit asennetaan. Tiiviasentajat tekevät valmista ja siistiä jälkeä, siivoavatpa vielä asennustyön jäljetkin. Suurenkin omakotitalon tiivi-ikkunaremontti hoituu päivässä. Uusi ikkuna on erilainen. Siksi asiakas saa tarpeellisen opastuksen. Ja koska tiivi on laatutuote, asiakas saa kirjallisen 10 vuoden tiivitakuun. Takuuaika on poikkeuksellinen, mutta niin on tiivi-ikkunakin, toimintavarma ja kestävä. RTS-tutkimuksen mukaan tiivi on suosituin, laadukkain, varustukseltaan ja palvelukyvyltään paras. Eipä ihme, että yhä useammat ikkunoitaan remontoivat valitsevat tiivin taidon, tuotteen ja työn.